tänään saattekin vähän erilaisen videon. Mä oon nimittäin estekisoissa ja minä en siis itse ratsasta, vaan mun ystävä Ansku on hevosensa Torstin kanssa ja mä oon täällä sitten vaan mukana hoitelemassa, mutta joo, mennään nyt ensin katsoa, että mitä tapahtui sitten tallilla. Kello on nyt jotain 7:15, mä tulin just tallille ja harvoin on näin aikaisia aamuja, jos menee nyt isoja luokkia, mutta tänään ei vissiin ole muuta kuin niitä isoja luokkia, niin sen takia sitten varmaan näin aikainen aamu. Karhuli on täällä syömässä aamuheiniä vielä. Mä oon taas ajoissa. Karhu, et sä vois siihen mikkiin puhaltaa. Mä oon taas ajoissa ja Ansku on taas myöhässä. Niin, Karhuli. Moi, mä oon Ansku ja tässä on Torsti, eli Karhuli. Me olemme molemmat esiintyneet näillä videoilla joskus, ehkä joku tietääkin. Ja tänään on kilpailupäivä. Torsti on 16-vuotias ruuna. Se on ollut mulla nyt, onko ollut jo 4,5 vuotta peräti, jos oikein laskin. Ja ollaan kilpailtu 120-130. Tänään olisi tarkoitus mennä ensimmäinen 135 senttiä. Katsotaan miten se menee vai meneekö. Kar. Aha. Odot. Karhu ei saa sitten karata pois. Odota. Tuppa jänni. Tehdään jokapäiväiset venyttelyrituaalit. Ihmetteleekö sä nyt kun Hanna seisoo siellä? Nyt on liikaa häiriötekijä. Ai, tällaista. Nyt on eilen pesty, niin nyt riittää vain harjaus. Ihan kun sä olisit pessystä nyt muutenkaan, jos sä et ois eilen pesty. Toi kuulosti siltä, että koska hänet on eilen pesty, niin nyt ei tarvitse pestä. Niin siis kisoja varten. Niin, mutta siis et sen toista muutenkaan tässä aamulla pessy, vaikka sä et ois eilen sitä pessy. En mä nyt aamulla rupea semmosiin pyykkihommiin. Täältä pakataan vielä kylmäsuojat mukaan. Kattokaapas mitä karhu osaa. Tää on nyt vähän vaikeaa ehkä kuvata samalla, mutta hyvä. Teekö se uudestaan paremmin? Hyvä! Laitetaan Karhulille tässä kotona kamat jo päälle, niin sitten siellä voi suoraan ottaa hänet pois ja kävelyttää. Tästä ajaa siis vartin. Niin, ja hän osaa matkustaa kauniisti. Joo. Hop. Tai mä en laita suojia enkä suitsia. Mutta Satula, niin hän voi itse kantaa sen. En todellakaan ota. Ota vähän. Noin, pikkuhömpsy. Karhu sanoo, otin vähän. No aika vähän. Ehkä vähän lisää, ei sittenkään. Ratsastuksen jälkeen se juo aina tosi hyvin, mutta nyt kun hän ei ole vielä mitään tehnyt, niin tämä oli arvattavissa, mutta jos vähän sekoitetaan. Joha alkoi mennä. Saavuttiin paikalle. Jännittää. Karhuli. Hello. Mä laitan tässä odotellessa nyt Karhulle nämä suojat jo jalkaan. Näkyy varmaan tosi hyvin. Karhu on nyt valmis, niin me täällä sitten
kävellään, kun Ansku vaihtaa omia kamoja. Karhu tulee taas hengittelee niskaan. Hän on tämmönen vähän läheisyys riippuvainen. Karhu ihan oikeesti. Välillä on siis ihan märkä tää niska tai paita sieltä, jos sen on kauan kävellyt, kun se siis vaan hengittää tuohon niskaan tolleen. Onko pakko olla niin lähellä? Ansku meni nyt tähän sileverkkaan. Eli tosiaan Ansku lähtee siis sen verran aikaisin tällä luokkaa, että nyt ennen radan kävelyä, niin verkkaa sitten siellä ja radan kävelyn jälkeen sitten hypätään. Toi rata on nyt valmis, niin Ansku lähti sinne kävelemään rataa. Ja me jäädään Karhun kanssa nyt sitten tänne vielä kävelemään. metriä. Hey there, what you drinking? 2 shots, let's pour it out. I know what you're thinking, but tomorrow won't come for us. This life that we're living, ain't never gonna give it up. Double shot for the gifted, one more for us. There you go, drink it up. All this love in a cup. Yeah, we go slow, we go fast. Yeah, we can't get enough. We stay all day, all night, living in paradise. Remember, you don't get it twice. The time of your life. This is the time of your life. Remember, you don't get it twice. The time of your life. Don't look at the past, no, we're not going that way. Oh, now make it last, make it last to the break of day. No matter what people say, live life in a fast lane. Double shot for the gifted. Hyvä Kar. Ihan kuolanen. Vähän jännitti. Kerropas miten meni. Meni ihan hyvin. Torsti oli innokas ja vähän semmonen pelokas. Oi, niin nilkkasi. Joo, se välillä vähän jännittää. Jostain syystä se vähän kattelee ja on vähän semmonen jännittyneen oloinen. Ihan ok rata. Itse vähän ratsasti myös ehkä jännittyneesti siihen alkuun, mutta kyllähän se siitä sitten lähti. Yksi puomi tuli alas. Mä olisin ehkä voinut tehdä siihen 1 askeleen vähemmän. Et tulin ehkä vähän lähelle, kun otin siihen vähän pidätteen, mutta se oli heti se 2. Mutta sen jälkeen ihan ok sujuvasti pääsimme kyllä etenemään. Torsti oli oikein terävä ja... Mihin sä kävelet? Mä en pysty keskittymään näin moneen asiaan yhtä aikaa. Huomaan. Joo, käydään ottaa tulla hetkeksi pois. Mene Karhu sinne välillä hengittää. Hän tykkää kävellä näin. Mä kerroin. Niin. Mä myös kerroin, että välillä on siis niskas toi paita, siis ihan märkä. Mä en anna yleensä kyllä muiden hevosten kävellä tolleen, että se on vähän dangerous, mutta joillakin on tämmöisiä erikoislupia. Täällä on rapa roiskunut. Niin. Karhulta satulaa hetkeksi pois, että hän saa vähän tuulettaa itseään. Ansku meni nyt verkkaamaan. Mun ei tarvitse tähän tokaan verkkaan tulla tonne nostelee noita puomeja. Onneksi, koska siis se on mun mielestä tosi stressaavaa olla tuolla. Ansku lähti taas kävelemään rataa. Me jäätiin Karhun kanssa tänne näin.
Ja siis jos mä joudun olemaan tuolla verkossa nostamassa puomeja, niin tässä on mä silloin kun mä en ole varma mitä pitää tehdä tai mä tiedän mitä pitää tehdä, mutta mä en pääse tekemään sitä mitä mun pitää tehdä. Sitten tässä on mä silloin kun mua ahdistaa noiden ratsastajien puolesta tai sitten on vaan niinku joku yleinen kaos tai jotain, en tiedä. Muuten vaan jotenkin stressaa. Ja sitten tässä on mä silloin kun ei tarvitse tehdä siellä yhtään mitään. 20 metriä, enimmäisaikaa 90 sekuntia. Esteiden määrä on 1. Ansku tulee vielä vikan pystyn ennen rataa. Hyvä. Mua siis oikeesti ahdistaa välillä näiden ratsastajien puolesta, kun nää hyppää niin isoja esteitä. Nää on siis ihan järkyttävän kokoisia nämä esteet. En ikinä uskaltaisi mennä. 135 on siis tää luokka. Hirveää, melkein 140. Niin kerros miten meni se. No niin, toinen rata takana. Mä ajattelin, että torsti olisi vähän kesympi, koska se oli verkassa, niin hyvin rauhallinen ja kuulolla ja tuli oikein hyvä verkka. Ja mä olin, että jes, tästä mennään. Ja radalla ei tuntunut yhtään jännittyneeltä, mutta sitä vähän villiintyi. Niin sitten mentiin ja meinattiin. Mua vähän harmittaa, että mulla tuli se ihan täysin sinne päin, kun mä en muuten mä käveleen en edelleenkään voi keskittyä samaan asiaan, ei kun eri asioihin. Niin, mulla tuli se sama puopi kuin ekalla radalla, vaikka mä yritin tehdä siihen vähän lisää tilaa. Koska se olisi vähän liian lentävä ollut sillä, jos mä olisin jättänyt yhden askeleen pois. Niin en saanut sitä korjattua. Ja sitten tulikohan mulla sitten sen linjan seuraavan, tai siis linjalta seuraavan esteetä yksi puomi. Niin siinäkin se jäi vaan vähän liikaa eteenpäin, niin se tuli sitten siitä. Mutta meidän ensimmäinen rata tällä tasolla, niin olen erittäin tyytyväinen. Ja tietysti hevoseen se teki erittäin hyvin ja niinkin hyvin, että intoa riitti, vaikka oli jo yksi rata alla. Soppaa. Kelpaaks nyt? Nyt kelpaa aina ratojen jälkeen. Sekoitin silti. Nyt on karhu valmis, hänellä on kylmät jalassa, ne voi olla just hyvin ton matkan ajan ja sitten autoon. Täällä ollaan. Kotona.